aloitus ja aloitukseen Suomen joukkueesta Riku Haala. Riku Haala pystyy myöskin pelaamaan keskushyökkääjän paikalla ja tällä tavalla sitten niskalla pistää Tanskan alueelle. Sinne painaa perään ensimmäisenä Leo Komarov. Komarov, joka tämän kauden pelasi Venäjän pääsarjassa Moskova Dynamossa. Sitten vaarallinen kiekomenetys tulee ja Sami Vatanen on siellä. Ja ai, kun viedään nuorta miestä kyllä urakalla. Ja Tanska iskee 2-0. No nyt siinä tulee sitten näyte siitä, millaisia ovat kansainväliset pelit. Yksi yhtä vastaan tilanteessa aivan hurlumheimeininkiä. Ja Tanska iskee 2-0. Peter Reginin näyte ja tanskalaiskannattajat täällä hullaantuvat aivan täydellisesti. 5-18 pelattu ottelun ensimmäistä erää. Ja Tanska aivan hirmuinen myrskyvaroitus Suomelle. Nopea hyökkäyksen käynnistys ja katsokaa. Nyt pelataan sitten niitä kovia kansainvälisiä pelejä. Ja siinä on 18-vuotias nuorukainen nyt aivan junan lähettäjän paikalla. Ei tiedä miltä raiteelta tullaan. Peter Regin tulee sieltä keskeltä ottava pelaaja ja pistää aivan yläpesään. Ja Suomi ottaa aikalisän. Huhhuh. 5-19 pelattu ottelun ensimmäistä erää. Peter Regin maalin tekijä. Ottava pelaaja, joka tällä kaudella, tulokaskaudella nakutti tehot 13 plus 16. Ja Suomi on ollut täydellisessä sillassa ensimmäisen 5 minuutin.